Täällä on nyt Mersu teräytetty kylmänä käyntiin. Ja se ei savuta. Mutta mä eilen koitin sitä käyntiin. Kuvasin puhelimella videon siitä. Tää kahtoo, onko mulla enää sitä vai kerkesinkö mä poistaa sen jo. Mutta se savuuttaa. Tänään aamulla meikäläisen tallissa on huomattavasti lämpöisempi keli. Niin ei mitään ongelmaa. Ja tää on justiin se vika, mitä mä oon yrittänyt tässä hakea pois. Koska heti kun tulee vähänkään lämpöisempi keli, se on muutaman, olisiko 4-5 celsiusasteen heitolla se niin ilman lämpötila, niin tämä auto lakkaa savuttamasta. Voin sanoa, että on todella vittumainen vika ollut metsästä tämmönen. Mutta epäilen, että se on juurikin siitä TVAn toiminnasta. Se täytyy liittyä jotenkin näihin, varmaan tässäkin tää on tuplaprossuilla vielä tämä EKU, niin epäilen, että se liittyy kylmäkäynnistyspäästöihin se TVA-homma. Ulkoilmalämpötila laskee tarpeeksi alas, niin se pitää sitä läppää, EGR aukeaa enemmän ja se pitää sitä läppää enempi kiinni, että saataisiin niitä kylmäkäynnistyspäästöjä pienemmäksi. Tää on vaan mun teoria, mä voin olla todellakin väärässä, mutta auto käy todella hyvin. Ei ollut mitään ongelmia missään. Eilen kun laitoin kylmästä, täällä oli huomattavasti kylmempi ilma pihalla, niin se hörskytti taas ja savuutti. Ja niin, en tiedä, jos ei tässä ilmat ala kylmenemään, niin mä tiedän ratkeako tämä ihan täysin vasta kun seuraavan kerran ensi talvena tää niinkin todellinen vika-homma, mutta mä eilen kattelin Hexistä sen jälkeen, kun mä näin, että tää savuttaa tuolla yläällä, kattelin niitä karttoja, niin mä huomasin, että hetkinen, tästähän on myös, tästä mikä piti olla täysin vakio-ohjelma, niin tästä oli myös EGR ja DPF niin ohjelmoitu pois. Mutta nyt mulla on yläällä tuolla ihan täysin vakiokartta. Täysin vakio. Mehän lataamme sen tonne EKUun, koska me emme riko lakia. Me olemme lainkuuliaisia kansalaisia. Muistakaa se. Ja ladataan se tonne EKUun, mutta ensin mä haluan koittaa, että miten se auto käyttäytyy, kun se TVA-ohjelmoidaan pois. Se TVA, kun se ohjelmoidaan pois, niin sieltä pitää ottaa kaasuläpän liitin myös sitten irti, muistakaa. Läpät ja tommoset, jos haluatte koittaa tämmösiä shady-hommia, niin läpistä pitää ottaa moottorit irti tai piuhat irti ja tosta kaasuläpästä niin pitää ottaa se piuha irti. Ja sitten poistella DaVincilla vaikka ne, jos ei itse osaa niin ymmärrä Hexistä, en minäkään, mä en edes löyä niitä karttoja sieltä niin koitetaan sillä DaVincilla. Ja en tiedä, koitetaan sitten käyntiin. Tosi, eihän sitä nyt näe, mutta katsotaan miten se käyttäytyy sillä, kun siitä on koodattu se läppä pois. Mut joo, sen jälkeen menee täysin vakiokartta. Ihan vakiokartta tähän autoon ja pesastaa ja alkaisi olemaan niinku kesävannekausi. Mut joo, tämän vian kanssa on meinannut pikkasen niinku lanttu haleta ja jokainen varmaan voi kuvitella, joka auto on vähäkään värkännyt, että tommosta vikaa kun lähdetään hakemaan, niin kyllä siinä koitetaan kaikkia. Nämä alkaa olla viimeiset niinkö vaihtoehdot, että en tiedä. Saa nähdä. Ollut mukava matka. Toivottavasti tästä on joillekin muillekin apua, jotka painii samojen hommien kanssa. Tosiaan, mä voin näyttää tuolla, mulla, jos joku tarvii, sulla on paskalastu, joku tuunaaja on tehnyt teille huonon kartan ja ette ole tyytyväisiä siihen, niin mä voin näyttää tuolta kohta sivuston, mistä mä lataasin itselle täydellisen backup-tiedoston EKUun.
koska suurin osa, 99% on jättänyt ne vakiokarttansa sille jepelle, joka ne on muokannut. Ja se on virhe. Niin kuin tässäkin on käynyt. Mutta ei mitään. Otetaan eku ja mennään väsään. Noin, se on tosiaan ladattu Automotosta ne kartat tai se kartta ja se maksaa 60, 100 karttaa. Eli jos haluatte ladata jotain, niin sieltä löytyy aika paljon. Mutta tässä on esimerkiksi tuo mun ekun kartta, mitä mä en ole oikeasti löytänyt mistään muualta. Tää näyttää 320 CD, mä en ole ihan 100 varmaisen, että passaako tää muuten tähän. Mutta mun pitää katsoa Hexillä, että onko se kuin sama, mutta kaikki nämä muut pitää paikkansa kuitenkin. Mutta mä tarkistan sen Winolsilla vielä Hexin kautta, että nuo kaikki systeemit on varmasti samat. Mutta esimerkiksi kun otetaan tuosta DaVinci auki. Noin, sitten otetaanpas. Kato, mä latasin tähän ekuun. Mä katsoin vaan Hexille, että se on vakio. En kahtanut tällä näin ollenkaan. Ja tää oli tämän ekun kartta, millä mä tilasin tän eBaystä. Ja mä katsoin Hexistä, että no se on vakiokartta, että ei siinä ole mitään, että siihen ei ole muokattu mitään noita. Vertasin siis siihen mun karttaan, mikä on ollut. Ja sitten rupesin tällä kahtomaan. Otetaan nyt vaikka ekaksi tää, mikä on ladattu tuolta Automotosta, täysvakiokartta. Niin. Tämähän tunnistaa, että nämä on niin päällä. DPF on EGR, TVA, Lambda. Eikä ole mitään. Yksi vika, no tuo ei ole varmaan edes käytössä. Tuo pitäisi katsoa, mutta mikä tämä on. Sä saat täällä niin poistettua, no näitä ei saisi sanoa, mutta saat poistettua vikakoodit, jos tulee näyttötauluun joku vikakoodi autoon, oli se sitten vaihelaatikosta, mistä lystää, niin napataan täältä offille se ja sit sitä ei tuu sitä ilmoitusta enää siihen. Ja monia autoja on myyty viallisena, todella monia, mistä nämä on napsittu pois. Siinä ei paljon mikään kaarvertikaalit auta, kun siellä lyö ekupenkkiin kiinni ja sanotaan, että sulla nyt antaa vaikka vaihelaatiko, no mistä se nyt voisi antaa vaikka momentin muuntumista jostakin alipainetta jotakin vastaavaa. Okei, ne katsoo sun tossa ja painetaan se offille. Niin. Se, että vaikka te katsotte kuinka niitä auton käyttöhistorioita ja niitä, niin se ei poista sitä, että siellä on joku poropeukalo käynyt rassaamassa näitä karttoja. Niin kuin kävi minullekin. Elikkä se. Mutta mitenkäs tämän toteat, jos ei lue vaikka flashia OPD-portin kautta tai ei tue, että pitää olla PDM-luku, niin et sä pysty katsoa niitä mitenkään. Että se on sitten vehoreissuja, mutta suljetaanpa sitä ohjelma nyt ja aukastaanpa se uudestaan tosta noin. Otetaan tuolta Mersu. Meillähän tuo Eku, OK. Sitten katsotaan täältä desktoppi. Missä mulla on? Tuolla on kaikki sitit. Tuossa IP Eku Flashin jälkeen, Flash-kartat jälkeen. Ja tosiaan tämäkin ohjelma jo sanoo, että PDM-luku, niin, koska siellä on varmasti se TP-rotti on useammassa ekussa päällä, mutta täällähän nyt nähdään, että täältä DPF ja EGR koodattu pois, mutta otaanpa tuossa TVAkin pois päältä. No niin, siellä lukee TVA connector must be disconnected. OK.
Ja nyt sitten, mihinkään luonpa suu. Tuolla on muokatut. Ja tänne mun harjoituskarttoja. Pistäänpä tuohon muokattu. Ei se. Noin, nyt me tiedetään, että oikeasta kansiosta löytyy tuo. Tuolla on muokattu Checksum ja muokattu ei Checksum. Okei. Elikkä nyt suljetaan tuo, sitten pistetään tuolta faili, save, desktopi, muokattu ei Checksum. Noin. Nyt se meni sinne. Sitten mä otan täältä toisen. Sitten katsotaan täältä. Toinen ohjelma L-suite. Eikö nyt sopii? Run. Recalculated. Nyt se on. Muistakaa aina tehdä checksum tsekkaus. Save. Ei. Pistetään tuosta. Pistettiin ei, niin tallennetaan se eri kansio vielä. Ei perkele, menee väärään. Muokatut. Ja sinne. Pistetään tuohon, että EQ TVA plus EGR plus PPF off. Noin, siinä on nyt kaikki. Mitä vittua? What the fuck? Mikä tää nyt johonkin jumitilaan? Mitä vitsi? Nyt pitää vähän katsoa, mitä mä teen tästä taas vähän. Niin, sehän tuli tänne. Tossa nyt näkyy tuo no. Ja sitten tää on se OK. Eli tästä on checksumi tarkistettu. Sitten otetaan kuttia ja pistää eri kansioon. Niin nyt se on siellä. Siellä on TVAkin pois. Ja nyt sitten aletaan painamaan sitä tuohon jekuun paikalle. Mä haluan vaan koittaa, että miten se toimii sillä tuossa käynnistykset ja nuo. Mutta tosiaan sen jälkeen pistetään tuosta ihan täysin vakio. Täysin vakio. Mutta nämä sitten tsekkaa heksissä, niin, että ne tulee kohdilleen. Ja siihen menee vähän aikaa, niin siitä nyt ei kuvata sitten sen enempää videoa. Se on niin pitkäveteistä meikäläisen aivokapasiteetilla nyt vielä tässä vaiheessa. Niin pitää Damosfilet laittaa sinne ja katsoa kaikki muut nuo. Mutta joo.
Koitetaan tuohon nyt poltella kaikittaa. Mä tosin testaan tämän yhteyden itse, kun on tullut niin monta kertaa tuo niin kirjoitusvirhe näillä klooneilla, niin mä tsekkaan sen tuossa lukuvaiheessa. Silloin yleensä ei vahingoiteta sitä ekua niin paljon kuin kirjoitusvaiheessa. Niin tosta vaan nyt sitten pistetään canceliä. Ei sitä tarvitse tallentaa mihinkään, kun ne on jo tallessa siellä. Mutta nyt me nähtiin, että meillä otti eku-yhteyttä. Sitten pistetään tuosta flashi, right. Sitten otetaan täältä, missä mulla lukee. Lukee tuo. Muokatut ja checksum OK ja siitä lähdetään polttamaan. Nyt meillä menee sitten se TVA off-kartta sinne ja tsekataan. Sen jälkeen sitten pistetään se täysin vakio tänne jekuun. Mutta mä teen tosiaan tosta rööristä vähän isomman tonne, niin se ei oo niin sihtaamista ja meikäläinenkin näkee tonne väliin, niin on hyvä poltella karttoja. En oo nyt vielä koittanut niitä TP-rottihommia pois. MPPS, mikä on tulossa, niin se pitäisi ohittaa ne, niin mä en tiedä viitinkö mä koittaa siihen mikroon sitä flash-tiedostoa, mikä mulla on, tai mikron tiedostoa, mihin mulla on TP-rot off, kun jos se menee johonkin prikkitilaan, niin se on taas niin kovaa säätämistä. Mutta joo, se tosiaan haluais ainakin toi DaVinci niin haluais niinkö tuon PDM:n kautta luetun kartan. Se saattaa olla vähän isompi. No mä en nyt huomannut, ne on ihan justiin samankokoisia. Oot sä lukenut se niinkö Kessilä OPD-portin kautta vai onko sä lukenut niinkö PDM:llä? Mutta kun mä vertaan niitä Hexissä, niin siellä on eroja siellä Hexissä. Mun pitää käydä ne läpi vielä, että mitä ne on. Niin tää on nyt ainoa niinkö tavallaan tie, mitä mä pystyn muille näyttämään, koska mä en ole testannut muita, niin en mä halua mennä neuvomaan semmosessa, että joo, meepäs koittamaan sitä vaan, että kyllä se toimii. Mutta niin. Sitten kun tulee itse koitettua ja nähdään se toimivaksi, niin pistetään taas porukalle tietoa eetteriin. Mä yritän tehdä näistä videoista semmosia, että niin maalikkokin ymmärtää nämä hommat varsinkin ja sitten alkaisi nuoria kiinnostamaan. Koska se mä tiedän, niitä top secret väkeä on niin perhanan paljon maailmassa. Esimerkiksi silloin kun mä aloin tekemään syöttöpumppuja ja noita, niin ei kukaan jakanut tietoa. Ei kukaan. Niin niitä vaan joutuu yksin miettimään sitten. Ja mä oon aika paljon jeesannut ihmisiä. Niin tolla. Joskus ne kantaa hedelmää se jeesaaminen, joskus ei. Mutta mä oon huomannut, että kyllä se niinku enemmän on positiivinen vaikutus sillä, että sieltä maailmalla porukka lähettelee mulle tälläkin hetkellä ne kaiken maailman ohjelmia. Mä oon ottanut ulkomaille väkeä, kato tuossa niin superihommissa, niin mä tarvitsen nyt jotain, niin ne laittaa mulle ja näin. Kiitoksia vaan Puolan kaverille. Pisti mulle aika monta kymmentä gigaa niin ohjelmia täysin ilmatteeksi. Ei tarvitse maksaa niistä. Thank you, Peter. If you watch these videos. Ja kaasuläpän liitihän löytyy tuolta. Tuolta sitten mä laitoin ekun kiinni jo. Mä joudun ottaa tästä tämä vaimennin boksin pois ja sitten nypätään toi liitin veksi tuolta. Ja let's see, mitä se sanoo. No en tiedä. Mulla on tossa kyllä ei pitäisi olla niin varkaan sormet, että saa puristettua tuon toisen puolen liittymästä. Kyllä mä oon ruoan tuo irti, ettei mieluummin
Mieluummin kun Jaha, meille tuli trulleja. Joo, älkääpä ottako TVA offia, että ei ainakaan tässä autossa toimittua. No, se on nyt koitettu. Eikä takittaa, ei takittaa. Siellä on liitingit takaisin paikallaan ja kaikki tolleen. Eipä ollutkaan ihan niin yksinkertaisesti, että painetaan vaan DaVincilla, että poistaa. Joo. Eikä siinä otetaan Eku taas irti ja käydäänpäs flashailemassa muita karttoja sinne sisään. No nyt se on kävi uudestaan tekemässä backupin. Nyt alkaa tajumaan kuinka tärkeää se on tehdä se backup noihin ekuihin. Jotakin meni vituiksi tuossa kirjoittamisessa, tai oliko se sitten se, kun mä niin kytkin tuon Eku ennen kuin mä otin kaasuläpää töpseli irti, vai onko se sitten niin, että se ei edes toimi tämän auton kanssa. Ja katsotaan mitä se sanoo. Tuleeko Visit Workshop? Ei tuo ainakaan vielä. Auto lähti hyvin käymään. Ja nyt on TVAkin koodattu pois sieltä ja se kartta on flashattu se TVA off sinne. Mutta näin herkkiä nämä on näiden kloonien kanssa sekoillessa, että jos meinaatte itse tehdä näitä, niin muistakaa aina se backup. Tai muuten teillä tulee olemaan todella kivinen taival. Mutta nyt rupsuttaa auto. Siinä on. Näkyy, että tuolta on TVA-töpseli irti. En todellakaan aio niitä jättää näin, vaan menee se vakiokartta edelleen ja töpseli takaisin paikalleen. Ei oo edes ruuveja kiinni mitään, kun tää on vaan nyt niinku testimä. Nyt se olisi ollut mukava, kun olisi ollut kylmä, niin koittaa, että pitikö mun teoria paikkansa, mutta mä suuresti epäilen, että mun teoria piti paikkansa. Kun tämä ei haise enää mitenkään tämä auto. Tää on koko ajan ollut semmonen vähän pikkasen kitkerä niin pakokaasun tuoksu, mutta nyt ei oo mitään. Eli se ei oo saanut ilmaa. Näin. Täällä aloitellaan pojan kanssa 4 vuotta seisonutta Range Roveri projektia. Meillä on laturislatausvika ja sitten pakoputki on poikki tästä. Engelsmanni on suunnitellut tämän auton niin hienosti, että me ei päästä laturiin käsiksi mitenkään. Ei ylältä eikä alalta ja pitäisi päästä mittaamaan, että tuleeko sinne väyläohjaus perille sinne laturiin. Ja jos se niin, että tietää, että kummassa se on vika, onko laturisvika vai onko se itse väylä jostakin rikki poikki tuolta väliltä. Ja tosiaan meidän pitäisi saada laturi tähän toimimaan, että saadaan ajettua tää kaupunki kaverihallille. Tuolta on pakoputki poikki tuolta tulipellin ja moottorin välistä ja sitä et saa vaihdettua mitenkään muuten tähän autoon kuin että ottaa tuon sanoppa nyt korin pois autosta. Ja Engelsmanni on kyllä suunnitellut tämän auton niin harvinaisen typerästi. Mä oon paljon ruuannut vehkeitä, mutta kyllä tää on niin ylivoimaisesti typeriteet. Suunniteltu vehe mitä voi olla. Tälle on ainoat huoltomahdollisuudet, kun pitää jotakin ruveta tekemään, että ruuataan koko kori-autosta irti. Semmonen. Tää on tosi seisonut 4 vuotta, jäi sen takia seisomaan, kun toi pakoputki oli poikki tuolta. Kaikki uudet osat on jo siihen niin remonttiin, mutta
ei ole vaan tullut otettua asiaksi. Ja mä tämän ostin autoliikkeeltä joskus aikoinaan, maksoin 4500 muistaakseni tästä autosta. Oli väylävikainen silloin ja korjasin sen ja ajoin useamman vuoden sillä. Niin pii ihan käyttiksenä, mutta sitten meni toi pakoputki poikki. Mut joo, nyt ruvetaan setviin väylävikaa ja mä koitan kuvata tästä välistä aina, että vähän se, että niin, kuinka paljon tästä joutaan purkaa. Niin kun tuolla purkaa tulipeltejä pois, jos päästä sieltä laturin taakse, mutta eipä sieltäkään näitä pääsevää. Minä rupean ottamaan näitä irti, että jos me päästään täältä yläpuolelta sitten käsiksi siihen laturin latauspinniin. Päästäisiin oskiloskoopilla mittaa, että ohjaaks Eku sitä linjaa. Jos me tiedetään sitten, että meillä on jossain muualla se vika. Ja samalla tietenkin puretaan niin, että saataisiin se laturi pois sieltä sitten, jos siinä laturissa on itsessään vikaa. Mutta katsotaan sitten, kun saadaan purettua. Mä koitan välistä kuvailla aina vähän pätkää. Katsotaan, kun ruvetaan mittaamaan sitä laturia. Niin tämmönen pienehko opetusvideon pätkä. Mut joo, tämmönen Range Rover. Itse tykkäsin, on todella mukava auto muuten, mutta mekaanikon näkökulmasta niin on kyllä todella pirullinen ja kosteut on autossa. Mutta kaikki muut näyttäisi toimivaa, että nyt samalla niin käydään maadotukset läpi siitä, mitä me nyt nähdään ja sen semmoista, niin ei mitään. Jatketaan ja katsotaan. No joo, eipä päästä tuolta puolelta laturiin käsiksi. Poika saa ruveta laittaa suojapeltejä paikalleen sinne. Täältäpä päästiin. Täältä päästiin, mutta ei pääse liittimiin käsiksi. Kyllä se joutuu ottaa laturin pöydälle asti. Että jos näihin Range Rovereihin myydään kaiken näköistä tommosta tuo viskon irrotustyökalu, maksaako se jonkun 5-60, mutta oot ihan vanhalla tyylillä niin jakarilla ja pari tiukkaa napua siihen runkomutteriin, niin hyvin irtos. Mut joo, tässä mallissa ollaan nyt. Koitetaan saada tuo laturi tuolta pihalle ja päästään mittomaan vähän liittimiä ja tommosia ja puretaan se sitten tuolla pöydällä, että tässä pihalla ihan saman missä se on, mutta katsotaan jännitteen sääin sieltä, että onko hiilet vaan kulunut ja mitataan tosiaan ne väylähommat ja tommoset. Ei oo mikään ihme, että tässä on ollut vähän, saattaa olla sähköongelmaa, kun pikkasen kosteutta kertynyt tonne autoon sisälle. Dunkkaa muuten home. En tiedä, jos siellä joku muuten tietää sitten, että miten saa hyvin tuo homehajun pois tuolta autosta. Meillä on kyllä tekstiilipesurit nuo, niin pestään lattiamatot sun muut, mutta se melko kirpakka on tuo tuoksu tuolla rangen sisällä. Mutta tästä saatais, jos saadaan tää kuntoon jossain vaiheessa, niin saadaan hyvä vetoauto. Tarvitaan koukullinen semmonen mörökölli, jolla kiskoo traikkoja ja noita, mutta näissä tosiaan sähköt robleemaa niin pirusti, että tää oli korjaamus yritetty kuntoon silloin ja autoliikkeeltä kun ostin tämän, niin ei saanut tätä iskuun, mutta minä sain sen sitten, että ei siinä. Voidaan käydä jossain vaiheessa tässä videolla läpi sitten, kun on parempi hetki, niin sitten, että miten mä sain sen kuntoon ja mitä kaikkea tälle piti tehdä. Että pojat oli yrittänyt kyllä ihan oikealla lailla, mutta ne ei vaan ollut saanut sitä sitten koodattua. Ja tosta kun ollaan käyty aikaisemminkin esimerkiksi tuonkin kanssa läpi sitä, että kuinka tärkeää se akkujännite on. Räppäs Niko vähän sitä tunkii kahvaa. Varoittoi se auto. No niin. Ruuit nuri. Elikkä siinä oli vaihdettu tämmönen mötikkä. Ja ne ei ollut saanut koodattua vaan tätä niin kuin tää haistelee sen ohjauskulman paikan.
Ja siinä oli pieniä kommervenkkejä. Mulla tosiaan löytyy ohjelmat tähän niinkö Range Roveriin kans, mutta tuo halppis launcea ja ihan sama asian kuin se kallis Range Roverin ohjelma. Tosiaan eihän mulla mitään kalliita ohjelmia, kaikkihan ne on tommosia vanhoja uudelleen käytettyjä, sanotaan näin. Mutta joo, täällä edelleen, vaikka tää on seisonut, niin kaikki toimii. Kattoluukut, ikkunat, valot, lämmityslaitteet, sun muut. Että ihmettelin kyllä, että miten Engelsmanni on kestänyt noin kauan niin nurmikolla seisomista. Mutta näissä muutenkin niitä maadotus- ja sähkövikoja on. Mutta joo, jatketaan taas hetken päästä. Joo, kyllä tänne väylätieto ainakin tulee, mutta en tiedä. Se on nyt mitattu ilmatta laturi ei ole paikallaan, niin se voi sotkea tuo aallon, mutta ainakin se yrittää toi väylä keskustella laturin kanssa. Tääpä kahtoo, olisiko se vaan se jännitteen säi ja alkaa purkaa tuota laturia. Tää oli hyvä homma, tää ainakin auto yrittää keskustella sille laturille. Ei muuta kuin sammuta. Oli laturissa hiilet vaan jumissa. Väylä keskustelee ja kaikkia. Laitetaan paikalle. Tässä ei ole hirveästi tullut kuvattua nyt, kun mulla toi toinen standi on tuolla kaupungissa hallilla, niin ei me oikein pysty kameraa laittaa mihinkään. Mutta koitetaan nyt tälleen pätkis kuvata, mutta siinä olisi laturi ja nyt sen pitäisi ujutella sitten tonne paikalleen. Sieltä on hiilet on notkisteltu ja päästäis koittaa, että vieläkö se pelaa. Sitten tää olisikin, jos se sattuu lähtee toimiin, niin ei muuta kuin ajellaan kaupunkiin kaverihallille ja ruvetaan ottamaan C-huoltoa tai tekemään C-huoltoa tähän niin sanotusti. Se onkin melkoinen arpeetti sitten. Ei oo mikään pikkujuttu. Täällä on vähän kostea keli meikäläisen tallissa ja tosiaan meillä tuli eilen valomerkki. Piti mennä tekemään ruokaa ja sun muuta apetta, että saadaan Tenaville vähän murua rinnan alle ja sitä rataa. Mutta tossa tosiaan eilen mä mietiskelin ja mittailin ja kattelin noita laturin piuhoja. Mehän saatiin tuolla oskiloskoopilla, niin nähtiin, että väylä keskustelee laturin kanssa, mutta sitten se plus 12 V jatkuvana sinne laturille, niin se alkoi ihmetyttämään todella paljon meikäläistä. Ja tuossa on nyt selailin noita sähkökaavioita. Se onkin Patsensen niinkö virta, eli se ei ole herätevirta. Että joissakin latureissa se tulee virtalukolta, mutta täällä se on jatkuvana koko ajan. Se menee vaan megafusen läpi ja suoraan akkuun. Onneksi löytyi internetin ihmeellistä maailmasta kaikki sähkökaaviot Range Roveriin, niin pystyy katella. Mutta tuossa näkyy justiin tuo keskimmäinen Altmoni, mitä vaikka kumpi se nyt oli. Altmoni se taisi olla, mikä siellä keskustelee. Ja sitten tuo feedback, tuo toinen linja. Mut joo. Eli siinä jos aikaisemmin videolla kahtoo, että kun mä ihmettelen 12 voltin jatkuvaa jännitettä, niin se tulee tämän takia, koska se kiertää vaan loopi sulakeboksin kautta ja menee tonne megafusen kautta niin suoraan tai mega sulakkeen kautta niin suoraan tonne akulle. Nyt joo, tämmönen näin. Saa nyt nähdä. Pitää vähän vielä tutkia noita kaavioita, että onko täällä relettä välissä missään, että mikä sen kytkee pois, mutta en mä ole löytänyt. Se näyttäisi, että sinne tulee koko ajan jatkuvana 12V. Kaikki mitä mä oon aikaisemmin ruuannut, niin se on tullut virtalukon kautta
Eli se 12V patsenset, nämä muut, niin ne tulee niin virtalokon kautta, mutta tässä se on näköjään toteutettu tällä lailla. Voi olla muitakin autoja, mutta ei ole vaan mulle itselle tullut vastaan, niin ajattelin kuvata tosta pikku informaatiopätkän, niin jos muut miettii samoja asioita, että miksi se on näin. Katsotaan, kun lakkaa taas satamasta, niin mulla on jo laturi melkein siellä hollilla. Pultit enää kiinni niin, ja hihna, niin päästään koettaa käyntiin. Mutta oli pakko tulla viettämään saetta, kun meikäläinen on tehty sokerista. On kyllä tälleen vanhemmiten niin on niin mukavuuden haluinen ihminen, että ei kyllä paljon vesisateissa ja pakkasissa kiinnosta värkätä, mutta nuorempana sitä ruuattiin ihan sama minkälainen keli oli. Niin pihalla ja myöhemmin halleissa ja tosiaan nyt ei ole tällä hetkellä mitään semmoista paikkaa, että mihin pääsee. Tuo mennään varmaan siihen kaverin tallille, jossa vielä nyt päästään meikäläisen ruoaamaan sitä. Mä varoittelin, että tosin sinne saattaa mennä hetki aikaa ennen kuin viedään se sinne, kun mun pitää hommata nokkahihnat ja sun muut tuolla takapäässä justiin kulkee, niin kuin siellä joku TikTokissakin sanoo, niin kulkee se. Se oli itsellä tiedossa ja niin on tuo, mä nyt on se railipumpuhihna vai mikä, niin sekin pitää vaihtaa sit samalla, kun se on toi kori irti rungosta ja tollasen. Pitää sit tilailla, mutta ruvettiin vaan selvittää, että saadaan me tähän laturi, kun tähän pitää puuhalapuilla ajaa sitten huudeille, että päästään ruuaamaan ja ei riitä virta tässä autossa, jos ei saa laturia, niin kyllä ajamaan tommosta siivoa. Niin. Saatais tämä toimimaan ja pysty sitten viemään sen. Mutta pikkuhiljaa eteenpäin. Se olisi moment of truth. Katsotaan, ottaakohan tuo tosta. Joo, kirjataan se. Onko se 12? Ei oo. Onko 13? Oh. Sinne se sujahti. Siinä on muuten remmi oikea kulkusuunta, jos jollakin on joskus tarvetta. Saa nähdä. Minkäs mä muuten avaimet laitan tuohon. Joutaaks me? Täällä on muuten kuivatus käynnissä. Joutaaks me vielä ottaa vikakoodit pois tästä, mutta kyllä siellä vaan akkuvalo palaa vieläkin. Ei lataa. Voi. No, katsotaan, mä virittelen tuo, käy hakemassa launcea ja putsataan vikakoodit siitä, mitä tää sanoo. No niin, nyt on koodit nollattu. Ja mitä näyttää launchi volteiksi? 14,5, kyllä meillä laturi toimii. Ai vittu. Kyllä nämä on mukavia, nämä onnistumisen tunteet. Nämä on todella mahtavia. Ja katsotaanpas tosta. Voin näyttää kuinka hyödyllinen tämmönen halppis launchi on. Tää maksoi 400 Kiinassa X431. Tää on mulla nyt. On nämä varmasti ollut 4 vuotta jo. Tästä on tullut uudempia malleja, mutta mennäänpäs tuosta diagnoosipuolelle. Esimerkiksi mitä sä et oo saanut, mä en tiedä, että millään muilla vikakoodin lukijoilla ei oo saanut kuin tällä näin tehty. Elikkä otetaanpas. Missä meillä on Land Rover? Tuolla. Ok.
No. Automatically Search. Nyt se hakee Vinin tuolta vehkeestä. Tää on tosi vähän monimutkainen käyttää alkuun, mutta sitten kun tää istuu oikeasti käteen, niin tällä pystyy tehdä tosi pitkälle variant coding hommaakin. Tähän nyt ei oo niin hirveänä variant codingia, mutta Mersuihin ja kaikkiin näihin on. Ja tällä tosiaan ilma-alustat pystyy säätää, pystyy tästä, mihin ei ole käynyt mikään muu kuin Land Roverin oma ohjelma, ja sekin on mulla. Mersuista 09 ylöspäin pystyy säätää. Mennään tuolta Special Function, esimerkiksi Steering Brake System Steering Angle Sensor Calibration. Tää oli se, miksi tätä autoa ei ollut saatu kuntoon. Sinne oli vaihdettu tuo sensori ja sä katoit, auto kävi, täällä oli ihan oikea volttimäärä, tää oli 14 volttia. Mutta kun mentiin tuolta Range Roveriin koelavasta salavalikkoon, niin siellä olikin 11 volttia niin jännitettä väylässä, dashissa, mitä tää nyt onkaan, niin ne on yrittänyt kalibroida sitä ihan oikealla Land Roverin ohjelmalla, mutta ne ei ole ollut vaan saanut sitä kalibroitua, koska väylässä niin volttimäärä oli tippunut. Mä sieltä putsailin kaikki maadotukset ja sitten mä tein semmosen pikku kommervenkin, kun ei tahtonut saada sitä väyläjännitettä nousemaan, että mä sain sitten sen nousemaan ja sitten mä sain tehtyä siihen kalibroinnin ja silleen. Se tuli kuntoon tämä auto ainoastaan yhtä nappia painamalla. Ja vähän tietenkin siihen tehtiin kyllä taustatyötä, ettei se ihan hetkessä niin löytynyt se homma, mutta löytyi kuitenkin. Ei se niin kuin, siihenkin löytyi lääke. Joo, sitten täällä on Air Suspension, täällä Height Calibration, sä pystyt tehdä kaikki. Mä oon nostanut tällä launchilla tämä Roveri ylemmäs. Ne on todella hyvä vikakoodin lukija ja halpaa. Ei tälläkään nyt niin syvälle pääse, mitä mä itse tarvisin, mutta kun itseä kenkuttaa, kun kaikki on eri läppäreillä ja niitä on miljoona niitä läppäreitä, niin mä oon tykästynyt tähän, kun tässä on kaikki yhdessä pienessä mötikässä. Kulkee nätisti mukana ja suurimpaan osaan toimii. Niin. On omasta mielestä ollut todella hyvä. Ja tuun melko varmasti ostamaan parempia versioita kuin tässä myöhemmässä vaiheessa. Mutta joo, koitetaan vielä töräyttää. Lähti ilma-alustan kompura käyntiin. Ja se vähän seilailee vielä, siellä on varmasti vähän kökköä siinä kollektorissa, vaikka mä sitä putsasin. Mutta 15 volttia näköjään pukkaa sisälle, että siellä on kyllä aika ankarakin toi latausjännite. Ei oo muuten ikään ollut tässä autossa näin hyvä, mitä minä tiedän. Mut se toki nyt kuormittuu, kun siellä on ilma-alusta. No nyt tätä ei melkein 16. Kunhan ei nyt vaan nousisi liian korkealle, sittenkään huono tyly. Aika hasardi, kun käy melkein 16 voltissa. Mutta sehän on väylä ohjattu, niin kaipa se haistelee, että me tarvitaan nyt näin paljon jännitettä, kun täällä ilma-alustan kompura huutaa. Niin eikä tänne tuu mitään hälyjä mihinkään. Eiköhän se tästä. Vähän hörskyttää, kun ei ilmamassari putki kiinni, että kyllä tää käy ihan tasaisen, ettei tää tämmönen röhröttäjä oo, mutta joo, semmonen. Noin, kyllähän se höllii. Nyt on Rangesta latausvikaa korjattu, mikä on estänyt se, että tätä ei ole ajettu mihinkään suuntaan. Ja meni näin paljon euroissa rahaa sen korjaamiseen, että siellä näkyy. Värkki on
se on jopa lämmennyt ekaa kertaa pitkiin aikoihin. On muuten 4 vuotta vanha kesälaukki vielä tankissa. Jotakin turpon vikaa se nyt sitten hälytteli vielä vikakoodeista, mutta mä uskon, että se johtuu siitä, kun toi putki vuotaa. Niin kuin jokainen varmaan kuulee tuolla, tulee tulipellin välistä vähän. Hatsia, niin. Joo. Astin lauat sieltä on kyllä alapuolelta, niin niitten pellit hapertunut aika pahasti. Miksei, kun tossa on nurtsilla seisonut niin. Muuten se näytti olevan ihan terve toi pohja. Ja on muuten joskus korjattu isolla rahalla. On joka nurkassa uudet jarrulevyt ja uudet ilmaiskarit ja jne. Näkyy, että täällä on kosteutta täällä autossa. Mä oon 2 päivää nyt kuivatellut sitä. Mutta kyllä mä uskon, että nyt on se aika, kun tämä auto laitetaan kondikseen. Että tästä tulisi kyllä hyvä vetoauto trailerille, traikuille ja tommoselle, kun mullahan jo SS-koukkuu. Ja SS-säkin on muuten vakiokartta nyt. Ai. Mut joo. Katsotaan tästä pitempää pätkää sitten, kun saadaan tää värkättyä tai eteenpäin tätä projektia. Ja tosiaan koitetaan vaihtaa se putki sinne ja nokkahihnat ja nuo ja kuvataan siitä sitten kunnon setti YouTubeen. Toivotaan, että se nyt tänä kesänä saatais. Alkaa tuossa työkalenteri ihan niinkö palkkatöittenkin puolesta niin olemaan täynnä, että saa nähdä kuinka väsynyt sitä on sitten tossa kesällä. Tähän YouTubea voisi tehdä vaikka töikseen, eihän siinä on mitään. Että se jeesais meikäläistä aika paljon, jos laitat kanavan tilaukseen ja jaat sitä vaikka jollekin kaverille, niin ehkä se joku päivä kääntyy niin, että tästä voisi saada leipää itselleen ja näitä kaikkia värkkyitä niin kuvailla muille ihmisille, että näette mitä me tehdään täällä. Samalla jeesata muuta porukkaa, jos niillä on ongelmia värkkien kanssa, niin näistä tulee hyviä opetusvideoita. Ja nuorisolle ruuakkaa ja tehkää ekuja mieluummin, kun luuhaatte viikonloppu kaupungilla. Mä sanoin, että menee paljon paremmin talteen aika näissä. Ja eikä ne ole vaikeita. Pitää muistaa aina silleen, että ihmiset niitä on tehnyt. Ei ihmiset niitä värkkää. Pärjää pitkään. Kuvataan tähän videoon vielä semmonen loppuspiikki, että mikä tässä nyt oli niinku lopputulema. S:stä koodasin pois sen TVAn ja sillä käytiin ajamassa suljetulla alueella tietenkin ja kaikki savutusongelmat häipy, alavääntöä huomattavasti enemmän ja semmonen pirullinen kitkerä dunkkis häipy siitä autosta. Lähti hyvin käyntiin kylmänä, ei mitään ongelmia ja ei savuutu. Eli homma on ratkaistu. Nyt siellä on vakiokartta. Tässä oli alun perinkin vaan tarkoitus niin selvittää muiden tekemiä virheitä. Ja nyt ne alkaa olemaan selvitetty. Itse pitää opiskella lisää kartoista ja niitä tehdään sitten myöhemmin, kun on aikaa ja kiinnostusta ja tämmöstä, niin pitää mennä vähän vielä syvempään päätyyn. Itsellä ei ole ihan niin paljon tietotaitoa kuin mitä monella muulla on niistä. Mutta yritetään, katsotaan, että jos saatais niitäkin paremmaksi. Mutta nyt on Mercedesessä vakiokartta. Hyvin toimii. Ja Range Roveri olisi nyt
sitä mukaan valamiset, että täällä on sisustat putsattu ja laturivika on selvitetty. Ja katsotaan vieläkö tää lähtee käyntiin yön seisonnan jälkeen. Ja hyvin herähtää. Täälläkin pikkasen jotakin pikku probleemaa on tossa, kun se putki vuotaa, hörskyttää alkuun vähän, mutta muuten on kaikki viat pois. Ja tähän otetaan sitten puuhalaput ja ajetaan se tonne hallille ja ruvetaan ottaa sitä koppaa irti tästä. Vaihdetaan sinne molemmin päin niin hihinat kanssa samalla sitten, että koitetaan tehdä nyt se kunnolla, jos siitä kerran joku siellä sanoo, että onnistuu vaihtaa sen putken tuolta alakautta, mutta se on ruosteiset mutterit ja kaikki nuo, niin siellä ylipääntyy ihan varmasti noita pakoputken mutruja, niin parempi napata se koppa irti ja tehdään sitten hihnan vaihot siihen samalla. Ne alkaa olla jo vanhat, niin. Ja sitten tuossa videolla en esitellyt tuota vehettä, millä mä nyt täältä tuli kaikki alas. Millä mä laturin väylää kahtelin, niin se on tämmönen kaksikanavainen oskiloskooppi. Kiinalainen. Kiinasta tilattu AliExpress-kamaa. Mutta ajaa kyllä asiansa. Ei voi moittia. Tästä nyt on sitten ihan turha syyllistää mitään, että miksi et osta suomalaisesta kivijalkakaupasta. Mutta Suomen tuloverotus on tehnyt sen semmoiseksi, että se on vaan oikeasti pakko otettava sieltä, mistä se halvimmalla saa. Ja tää nyt oli halvin vaihtoehto ja todella kätevä. Oskiloskoopit löytyy ja sitten on multimeetterit ja täällä on kaikki värkit. Kulkee kätevästi mukana. Ja oliko tällä 90 hintaa. Täällä on signaaligeneraattorit, saadaan luotua signaaleja. Todella kätevä, kun selvitellään väylävikoja ja anturivikoja ja tommosia. Niin on kyllä 6/5 tuote, vaikka onkin ping pong. Ei mitään. Minä kiitän kaikkia, jotka on viittinyt katsoa videon tänne asti. Ja jos viitit, tykkäät näistä videoista, niin laita tää kanava seurantaa ja tilaa tää kanava, niin se auttaa sitten mua. Niin mä pystyn kuvaamaan näitä opetus- ja harjoitusvideoita muiden avuksi sitten. Että kiitos jos tilaat ja viihyit tänne asti, niin tosi paljon kiitoksia. Joo. Se oli siitä.